Tekeillä. No, täällä on nyt kaikki ihan sekasi. Tiedätkö se hämäräkundin? Se on se tyhmä punainen paita. Pyörii meidän nurkissa. Se on jotenkin niljakas. Tää on muutenkin ihan kornia. Kaksi sorpoa sakkii vaan hengailee ostarilla. Työttöminä ja tarpeettomina kuin hiihtäjä räkä ladunposkessa. Ja mitä sitten tapahtuu? No tapellaan keskenään tietenkin. Niin. Me ollaan päätetty Annan kanssa, että ongelma ratkaistaan suurilla live-rooliturnajaisilla. Kaikki paikalle ja kauhea matsi. Joo. Ja se, joka voittaa, niin saa pitää tila. Ja kaikki on sen patsaan syytä. Hei, Anna. Mitä? Se tyyppi, se punapäätäinen varokaista, nimittäin se ei oikeasti ole hyvää. Annas mä yritä. Pidät sitä varokaista. Nukahti.